No onpas kiva nähdä pitkästä aikaa. No niin onkin. Minä olin kato Kreikassa lomalla. Voi ei. Siis heti tulee, tiedätkö, se merivesi, niin kuin se tuoksuu oikein nenään. Ja siellä oli tietysti varmaan lämmintä. No oli kyllä tosi lämmintä ja ihana reissu oli. Ja nyt kun tuli kotiin, niin jääkaapissahan oli vaan valot. No näinpä, voin uskoa. Ja siis, tiedätkö, sä oot siellä syönyt sitä erittäin hyvää ruokaa. No, Niin kyllä. heti täytyy sanoa, että meiltähän löytyy aitoa fetaa. Oi, että ihana kuulla. Siis minäkin olen ennen käyttänyt ihan vaan salaattijuustokuutioita, mutta nyt kun on päässyt aidon fetajuuston makuun, niin ei ole kuule paluuta vanhaa. No ei varmasti ole. Mä voisin näyttää mun oman suosikin sulle. Ja sitten se on tosi hyvää grillatun munakoison kanssa. Ja se resepti löytyy sieltä meidän K-ruokasovelluksesta. Ai että, ihanako teiltä saa aina näitä hyviä vinkkejä? No kato, kun sitä itsekin innostuu näistä tuotteista ja asiakkaista, niin mielellään sitä jakaa näitä hyviä reseptejä. No niinpä. Hei, mulla tuli muuten mieleen, että jollakin oli pudonnut tuohon käytävälle pari tomaattia. Ai, mä käyn kuule heti siivoamassa, kiitos.